multa kysyttiin, että voitko tehdä lisää YouTube-videoita, niin mä ajattelin, että mä teen tällä videolla asekaapin itselleni. Nykyinen aseellakinhan on semmonen, että se voi olla mikä tahansa kaappi periaatteessa, mutta siinä vaan pitää olla lukko. Ja sitten jos se painaa alle 150 kiloa, niin sitten se pitää olla pultattuna joko lattiaan tai seinään. Niin mä ajattelin, että mä teen sen puusta, sitten pulttaa sen seinään kiinni. Ajattelin, että olisi ihan kätevä, jos olisi haulikko tuolla Oulussa, niin jos tulee pakottavaa tarve, niin voi sitten itse ampua päähän. No ei, kun kiekkoja pitäisi saada ammuttua lisää, että saisi vähän metästyskaudelle enemmän itsevarmuutta siihen ampumiseen, kun tuntuu, että menee ohi vaan joka kerta kun ampuu, niin ihan vituuttaa suoraan sanottuna. Mutta joo, pitää käydä hakemaan lautoja ja tehdä liimapuuta itse, kun ei ole valmiina. Niin käydäänpä se emmonen ekaan. Kaapista pitäisi saada semmonen 30 senttiä leveä, niin mehän tarvitaan näitä 12, eli 3 lautaa. Leveä luultavasti pitää olla kaikki. 150 pitää olla korkea, niin ja 3 lautaa tarvii noin. Mutta mulla pitää halkasta tätä. En minä kyllä halua halkasta. Se nyt on aivan perseestä. Pitäisikö mulla ottaa rimmaa tuosta vielä sitten? Rima olisi 2 tuumaa. Jos tekisi 2 lautaa ja 1 rima siihen väliin. 4 lautaa, 2 rimmaa. Sillä mennään. Pitää 2 erässä viekko, ei jaksa yhdessä. Sitten me verkattaan se puoli tuosta tuolta ja voidaan tuota lautaa sitten käyttää oikeastaan kaikessa. Tästä vaikka ei olekaan välttämättä se 1,50 metriä. Studiovalaistus. Oli lyhyt. No niin, nytpä siinä olisi kaikki palikat valmiina. Siinä on tuo ylimääräinen, mutta 8 lautaa, 4 rimmaa. Sitten näistä tulee päälliset. Mutta seuraavaksi niin otetaan sähköhöylä ja höylättää nuo päät tuolta smoothiksi. Mutta nyt lähden saunaan. Mops! Nyt on seuraava päivä, saunossa on käyty. Nyt pitäisi alkaa tekemään sitä liimapuuta, eli otetaan tuolla pöydällä, niin tulee hyvä sitten liimattaa ne yhteen sitten. Tämmösen vähän vanhemmanlaatuisen sähköhöylän, mutta kyllä se tulee. Ei sen verran äänekäs sitten pitää ottaa 6 luvun päivä. Sitten niinku Rebelverksin autossa niin safety first as always.
sitten vielä nämä. Ei tämmöistä. Nyt sitten pitäisi ehtiä liimapuristimet jostakin. Se on taas yksi työmaa, koska niin kuin näkyy, niin täällä on aivan saatanasti valaraa. Koitapa täältä mitään roipettaa täällä joka paikassa, mutta kyllä sieltä jotain löytyy. Sieltä löytyy tämmösiä vähän isompia, mutta piti itselleen kysyä, että missä nämä oli. Sitten siinä vähän keskusteltiin, niin minähän on tehnyt tämän ihan vituille. Tai no, en nyt ihan vituille, mutta ottakaa tuo liima kiinni ensinnäkin tuohon puuhun. Se on vähän märkää, mä otin sen tuolta pihalta. Ja sitten se kutistuu myös, koska se on märkää. Ja sitten kun se kuivaa, niin sitten se kutistuu. Että ei oo mikään tutoriaali tässä nyt sitten menossa, mutta ei se mitään, koitetaan tehdä jonkunlainen kaappi. Sitten toinen juttu, tässä on meikä höylä. Höylä on 20 senttiä melkein. Ja mä tarvisin 35. Tai siis 30 tulee seinäleveäksi. Mutta eihän se riitä mitenkään. En minä tiedä. Mitähän tuolla tekisi. Tietenkin jos kaikki lauat höyläis. Ja sitten on vaan vähän persestä. Tai sitten mä en tee liimalevyä. Mä nyt voisin tehdä silleen, että mä höylään kaikki lauat. Mä en tee liimalevyä ollenkaan. Laitan ne rimalla kiinni toisiinsa. Siitä ei tule semmonen kupu tai semmonen paska. Vaan siitä tulee semmonen hyvä. Tai siis, no eihän sitä nyt hyvää tule kyllä. Mutta ei se jonkun näköinen. Ehkä mä teen silleen. En tee liimalevyä ollenkaan. Laitan vaan rimalla kiinni sisäpuolelta. Joo. Tehdään silleen. Eli höylätään. Olisi höylätty on seinänlauat ja pohjan ja päällisen lauat myös. Sitten pitää etsiä jostakin sitä rimmaa ja laitetaan sillä kiinni. On se vähän ehkä helpompi kuin se liimapuulevy, kun on tuo vähän märkää. Mutta ehkä mä teen niinku päällyjä pohjapalasta teen. Laitan liimalla nämä kiinni. Aika hyvää tuli, kun tää on niinku just 3 senttiä. Tämä. Niin periaatteessa mä voin kyllä tehdä sillä rimalla nää. Ja sitten vaan nämä tulee nämä vaan sitten liimulla. Tämä ei oo samanvärinen, mutta se ei minua haittaa. Niin eipähän mene niin pitkään tässä projektissa, kun ei tarvitse liimata. Tässä lähtee ehtimään sitä rimmaa justakin. Älysin, että mulla on tämä täällä. Tämä minkä mä höylsin, mutta tämä oli ylimääräinen. Niin mähän höylään ton iten tosta, eikö vaan? Sitten sitä tulee oikein niin hyvää varmasti. Laitan kiinni ton seinän tohon, tai miten sitä nyt tulee. Seinä sitä tulee itse asiassa. Otetaan puusta mitta. Tässä on vaan 5. Tarvis 6. Meidän sitten lyhyempiä, eli 8. Kun laitetaan 3 seiniin ja sitten 2 oveen ja 2 takaseinään. Eli pitää oikein lisää jostakin. Tai no,
Tehdään tuo yksi. Kahtoo sitten. Tehdään vielä nää viimeisetkin, niin saapi niitä limoojätteitä, mitkä on hakemassa sisään puutumista. Vaikka onkin tämä tämmönen vähän miten sattuu, mutta ei se haittaa siellä sisäpuolella. Tehdään näistä nyt sitten lisää nuita. Noniin, nämä. Elikkä näistä etuseinää. Tuosta vielä yksi. Siinä tulee jokaiseen tohon oveen ja sitten näitä on nyt 6 sitten se porakone. Sitten tulee ensimmäinen seinä. Noin. Siitä ensimmäinen. Luulin, että aloit fiikkaamaan, kun laskin vaan 7 lautta, mutta mä unohdin yhden näköjään höylätä. Pitää tuo höylätä tässä välissä ja sitten jatkuu. No niin, siitä se tuli nopeasti. Jatketaanpa muuta hommaa. Toinen. Näistä tulee ovi. Siinä on niinku ovi. Sitten tää takaseinä. Eihän tämä oo suoraan lähellekään pörkille. Ei se mitään se haittaa. Noin. Sitten takaseinä. Sitten tehdään liimat noista alustasta ja päällisestä, niin on sitten huomenna. Ja voi laittaa nekin sitten paikalleen huomenna. Onko tämä kuivannut? Laitetaan tosta suoraan. On kyllä aika härmäkkää. Mä en kyllä tiedä liimaako tämä, mutta kokeillaan. Mutta ei tän pitäisi olla tämmöstä oikeesti tämän. Vähän paska, mutta se varmaan luottaa. Ehkä se siitä. Jätetään se siihen liimautumaan. Katsotaan huomenna, että onko se. Tämä on kyllä varmaan entistä tämä veikkaan, mutta no toivottavasti se nyt kuitenkin nuo liimaisi, että voi se yllättää kivasti, mutta en usko jotenkin. Katsotaan nyt. Huomenna sitten kootaan tuo, pitää ehtiä jostakin nuo saranat siihen ja joku kahva ehkä voisi olla hyvä. Lukko varmaan pitää käydä tuolta
Oulusta sitten lopulta, mutta senpä ehtii myöhemminkin. No niin, nyt on seuraava päivä. Ei ollut vielä kuivanut ihan nämä liima, mikä muovautuu näin helposti, niin ei tätä jotakin muuta. Ja tehdään näistä sitten niinku oikein mittaiset. Nämä on liian pitkät tällä hetkellä. Jonkun verran otetaan pois ja allalta kanssa. Ja sitten voitais laittaa niinku kassaan periaatteessa. Tämmösiä löytyy, nämä vähän ouusti menee sisään. Eli niinku näin sitten tuosta ulos. Nämä on jotakin, mitähän liian kaapin saranoita, mutta nämä voi laittaa tuonne sisäpuolelle ja ei näy mitään rumaasti, niin laitetaan tuommoiset sitten sinne. Tuohon teen viivat ja syttääs tällä sitten saa jotenkin suoraan, mutta katsotaan mitä tulee. Lähti ainakin toinen. Joo, siinä on nyt kaseina ja vasen. Okei. Ajattelin, että tämä olisi vaan liimautunut, mutta näköjään. Sitten pitäisi alkaa kassaamaan tuota kaappia nyt sitten seuraavaksi kokonaan. Mä menen koittaa vaan ihan vaan. Tolleen ja siitä vaan. Yksi vielä. Semmonen sitä tulisi. Laitetaan tuosta. No niin, nyt se on siinä. Nyt siihen vaan ovi paikalle ja sittenhän se olisi valmis. Siellä on nyt sarannut paikalla ja tämä tulee sitten tähän näin. Siinä se pitäisi nyt vaan kiinni. Nyt sitten missään ruoja. Very good, very good. Katto vielä päälle. Ja sitten se on. Nää oli kyllä hyvät nää sarannat, kun on tommoset. Ai, on hyvä. Sitten siihen pitäisi tuo laittaa. Minä ajattelin, että minä sen ruuan vaan kiinni, koska tämä on muuten niin rumaa, että ei se haittaa, siinä muutama ruui näkyy. Nyt siinä on toimiva kaappi. Seuraavaksi siihen pitäisi tehdä kahva tuohon ja siinäpä sitten alkaa olla. Yltäskö? Sitten siihen vielä pitäisi tehdä nuo hyllymallia tuohon 25 senttiä ja sitten tänne semmonen asetuki tulisi niinku tuohon kohti johonkin. Tai tämän päälle oikeastaan makkaamaan. Se tulee niinku 25 senttiä tai 24 senttiä. Mä ajattelin, että tuosta ja siihen kohdille sitten tuo hylly. Siinä on lauta. Aletaan tuosta värkkäämään. Laitetaan sirkkelillä oikeaan mittaan ja höylättää. Eipä tuossa kauaa pitäisi mennä. Semmoset tuli aika hyvät. Nyt vaan tonne. Naps! Vinno se meni. No, ei maha.
Seuraavaksi pitäisi koittaa saada reiät tuohon lautaan, kun tehdään semmonen erottelija mallia. Näin, että tähän tulee reikä ja sitten vähän tehdään siitä semmonen aaltomainen semmonen. Mites nää niinku kuulu saada irti? Niinku legit. Tämmönen se on. Tuosta leikataan palanen ja täältä leikataan palanen ja sitten nää mietit, että pitäisikö se olla näin vai suorasti. En tiedä, pitää vähän kahtua tuosta. Siinä se nyt olisi valmiina. Sinne teen tämmösen. Tuohon nyt asset mahtuu leppäämään tuohon hyvin ja siinä on vähän hyllyä ja noin se toimii. Se vähän kiikkassa, mutta se tulee seinän kiinni kuitenkin sitten loppujen lopuksi. Tämmönen tästä nyt tuli. Ihan hyvä. Ei mikään niinku maailman paras tai maailman hieno, mutta aivan kyllä niinku minulle sopiva. Mä käyn kaupasta hakkeen lukoon tähän ja sitten lenkin tuohon, mihin saa sen lukoon kiinni. Ja ihan perus munalukolla, että se kyllä välttää varmasti. Semmonen röökki tällä kertaa ja katsellaanpa ensi kerralla, jos tulee vielä jotain projekteja. Noniin, moro.